No niin, se olisi. Olisiko se sitten jo lauantai tässä ja vieläkään mun kännykkä ei ole ladannut toi. Tämä ei ole ladannut vieläkään. Vieläkään tässä. Siinä on ton verran ladattu vasta ja se on ollut kohta yhden päivän latauksessa. Että muista, että illalla siinä aamuyöstä laittelin lataukseen ja nyt se ei ole ladannut sitä vieläkään. Huhhuh, kun se lataa sitä, mutta... Joo, mitäs tänne kuuluu? Tossa on kuunnellut itelle hyvää kappaletta, josta tykkään. Vaikka mä hirveesti iskelmäkappaleissa en hirveesti välitä. Mutta tää vaan uppoo meikäläiseen. Semmonen kuin biisi kuin Sinä yönä. Ja arvatkaa, kuka se laulaa. Se laulaa Freddy. Freddy laulaa kappaleen kuin Sinä yönä. Se on ihan 5/5. Jonkun mielestä se on ihan paskaa. Se on ihan perseestä. Mutta mulle se vaan uppoo. Vaikka kuuntelenkin heavy musaa. Näin. Joo, no mites tässä? Täällä on sulasointu ääniä. Ei se vielä tullu. Noin se kilahtaa sulasointu ääni. Tossa, että se on meidän sulasointu äänet antaa tällainen näyttö. Tää antaa meille sulosointumerkit, tämä täällä ja tommosta. Ja mitäs tänään, kun ei ole videoa tullut, kun oltiin pyöräilemässä, sen jälkeen ei ollut videoa tullut, niin ei ollut tullut, kun tuossa katteltiin ton, kun tultiin pyöräilemästä, niin kun tulin pyöräilemästä, niin kiitoksia Vanille oluesta, kävin yhdellä oluella, niin kiitos Fadille siitä. Tommosta. Sitten katseltiin tossa pyöräilyhenkilön kanssa, joka oli pyöräilemässä mukana. Sen kanssa katseltiin tällaista kakkososaa. Tää katsottiin tossa kakkososaa. Ja ensiksi me katsottiin kaikkea muutakin. Katsottiin tää ensiksi, sitten katsottiin vähän matkaa sitä elokuvaa Sauna. Mulla on se levy tuolla, nyt mä näytän sitä, mulla on Sauna-elokuva, mutta mä en nyt rupee kaivaa sitä tuolta. Tuolla se on jossakin. Tuolla on niin paljon niitä, niin sitten katsottiin sitä. Mut sitä ei katsottu kauaa, sitä Sauna-elokuvaa. Sitten varattiin kattoon. Eilen katsottiin ykkösosaa. Ja nyt katsottiin sitten kakkososaa, vaikka mä itekin katselin jo eilen tätä kakkososaa, mutta mitään en muista kakkososasta, että olisin katsellut sitä. Sitten mä ajattelin, että mitä me katsotaan, ja mä etsin pitkään tätä paha yskää etittiin jonkun, mä etsin sitä hetken, että katselisiko näistä jotain, eli katselisiko pahaa yskää. Yhä pahenee tätä, vai se tätä kissa vie, näitä piti katsoa, jompaa näistä, mutta ei sitten katsottu niitä, vaan katsottiin tätä Äkkiä Anttonasta kakkososaa, mikä jäi eilen kesken. Mutta mä sitä itse jo eilen katselin, mutta mitään muistikuvaa siitä ei ole, että olisin sitä katsellut. Ja tämmöstä. Ja sitten mä rupesin sitten itse katselemaan tätä kuin Japan Express. Eli tätä rupesin katselemaan. Tää on erittäin hyvä ykkösjaksoa katselen. Tässä on, että mitä kuuluu Raitasen perheen mopopojille. Hävisikö Sauli Häkkisen mersu autokorjaamo mustaan aukkoon? Sitten, onko ajan mies varmasti ajan tasalla?
Löytyykö taiteiluasema? Löytyykö taisteluasema Mir paikkansa avaruudessa? Vastaukset antaa Trapan Express. Naurettavan nerokas sketsisarja TV-asemasta, jonka valppaat juontajat esittävät katsojille ainutlaatuisia ohjelmiaan kuolemattomia hahmoja näemme myös Jasso Laamasin, jonka armottavat tarinat tekevät vaikutuksen. Bettas-baarissa tapaamme myös nuo helvetin rikkaat Jyllenburgit. Näin tässä lukee. Sitten toveri, kaappari Dimitrit ja hänen perämiehensä Ivan sekä monta muuta ennen enemmän tai vähemmän omelaatuista tyyppiä. Näin. Tässä on, että näin. Se menee. Trapan Express. Ensimmäinen. Toinen. Ja kolmas. Löytyy kaikki jaksot, kaikki DVD:t löytyy täältä. Ykkönen ja kakkonen ja kolmonen, kaikki täältä löytyy. Mun suosikkeina tästä Trapan Expressissä on Jasso Laamanen ja Ajanmies. Ja tämä alku on mun mielestä kans, mistä mä tykkään sitä alusta, että siinä alussa sanotaan, että kun se alkaa, niin hiljasta, sitten siinä on vaan suu, hiljasta, sitten suu näkyy, sillä näkyy vähän viiksiä ja suuta. Sitten siinä tulee yhtäkkiä möreläänellä, että Hakkarainen. Näihin kuvia tunnelmiin täältä.